Mua on alkanut naurattaa se läskipää. Se on mukaan huolissaan mun terveydestä. Nimenomaan mukaan huolissaan. Sehän on ihan sama, onko ihminen niin alipainoinen vai ylipainoinen. Kunhan se on tasapaino. Onko meidän ihan pakko ottaa tätä makkaraa näin paljon? Hei, älä säkin nyt rupee kuulostaa läskipää päälle. Taisit laittaa taas liikaa mustapippuria siihen kaalilaatikkoon. En laittanut yhtään mustapippuria kaalilaatikkoon. Se on ihan turha ruveta Artsi! Hei, auka se ikkuna, mä en saa ilman. Rintaa painaa. Jos soitetaan naapuriin Sinikalle, kun se Sinikan mies, se Jorma, niin sehän sai... Hei, vie se puhelin nyt pois ja anna vaikka se konjakki sieltä laatikosta. Sydäninfarktin tyypilliset oireet ovat laajalti keskirinnassa tuntuva puristava, polttava tai ahdistava kipu, heijastekipuja muun muassa käsivarsissa tai kaulalla. Ahdistava olo tai suoranainen hengenahdistus ja kylmän hikisyys. Kun hätä on tämän näköinen, soita välittömästi numeroon 112. Öilo, hei. Silloin kun mä saan sen sydären, niin kiitos, että soitit sinne 112. Sen takia kiitän vaan, että mulla on monta asiaa vielä opettamatta läskipää.